Moi ja tervetuloa uuden Ranska rikkaaksi jakson pariin. Taas mennään, viimeksi sulle taas hyvää palautetta. Jos tikkaat, että saada sitä edelleen, niin jätä tykkäys. Ja tilaa kanava tosta alta, jos vaan et on niin tehnyt vielä ja sua kiinnostaa FIFA-kontentti. Mennään suoraan viime jakson vaihtoehtoihin. Mä vaan valitsen joka tän oikein tiimin tätä, eli Ranska rikkaaksi tossa noin. Ja siis topparia oli tai niinku toppari hommataan tänään. Ja ne vaihtoehdothan oli Umtiti, Laporte, Mathieu ja venatkaa kuka se. Se yksi oli Koselny, joo. Ja niin kuin mä oletin, tästä ei tulisi niin kahden skaba, vaan yksi pelaaja voitti aika selkeästikin. Se on tässä näin. Tätä jengiä edustaa sitä ainoata ja oikeeta Barcelonaa. Eli Laporte jäi hänen huipuksi, 229 ääntä. Sitten oli Mathieu, vähän trollivaihtoehto, sai 551 ääntä, eli niinku yli puolet enemmän mitä toi Laporte kuitenkin. Koselnikin nappasi ihan kunnioitettavan määrään, eli 774. Ja Barsan poika Umtiti, 1627, eli ihan selkeä ykkönen. Joo, eli Umtiti tosissaankin hommataan, tai siis se on jo hommattu. Eli mulla on Umtiti jo valmiiksi klubissa, joten sitä myöskin käytetään näin ikään. Shadow myöskin löytyy valmiiksi, joten se on pätevä lisä tässä. Mä tykkään Umtitista tänä vuonna aika paljon. Pieni heikko kohta on se, että se on vaan 6 foot, mutta mun mielestä tämä vaan toimii in-game niin aika loistavasti. Ja oikeestikin Umtiti on aivan huikea toppari, kun se on niin kasvanut kyllä, se on kasvanut loistavaksi toppariksi. Pujolin mantelin periä, voisi sanoa. Ei nyt sama taso kuin Pujol tietenkään oli, mutta hei, Umtiti on myöskin tosi nuori kaveri vasta vielä, ja siis niinku loistava toppari. Kumman mä sit näistä korvaan, niin kyllä se melkeinpä täytyy olla tää, ja siis 4-3 pace. Tää tuli mulla viime yönä uniinkin, että toi oli niin hidas, että mä näin painajaisia siitä. Oon nähnyt oikeastaan koko viikon jo, joten pakkohan toi on korvata. Pakkohan se on korvata Umtitillä. Mä kelasin, että nyt kun mä oon hommattu yksi puolustaja, periaatteessa yksi keskikenttä, että niinku Pogba oli tässä valmiina, mutta kuitenkin se on niinku upgradeattu kultapalaksi heti niinku suoraan keskikenttänä, ja yksi hyökkäjä, eli Kevin Gameiro, niin ostetaan tänään, tai siis ensi jaksoon, ei tänään, mutta ensi jaksoon uusi maalivahti. Ja mä sanoin jo suoraan, että niinku Lorisia mä en anna vaihtoehtoiksi vielä tänään. Se on liian hyvä upgrade siellä, kun mennään. Pointti ei ostaa niitä ihan parhaita heti, mutta Pointti ostaa silti hyviä pelaajia heti. Joten, no itse asiassa sillä perusteella mä voin laittaa myöskin Rafieria ehdolle, koska se ei ole hyvä pelaaja. Mutta ehkä mä laitan sen siltikin. Vanha kunnon munapää Rafier. Elikkä lähdetään tästä chiikaamaan. Elikkä joo, normi Rafier, toi, joo se löytyy näköjään valmiiksi. Se on yksi vaihtoehto. Mitä muita? Mulla on aika... Mä oon aika varma, kuka tää voittaa. Valitettavasti. Ja sekin kaveri tulee kyllä mun uniin. Laitetaan Mandanda, se on kyllä 84. Tää on tää informi. Ja eikö tää Le Comptenkin? Tääkin on informi. Mutta tää Kostila ainakin normikortti. Joo. Ja toi Mandanda, toi 82 on normikortti myöskin. Miksi tää voi pitää tätä goalkeeper täällä valmiina? Niinku, god damn. On se nyt niinku oikeesti vaikeeta. Okei, tää valikoima ei mitään älytöntä. Ei Kostil, vaan Mandanda. Ja... No siinä oikeastaan olikin. Pistetään Pele. Pele pääsee kans ehdolle, koska nimi. Ei mitään muuta syytä. Ei kirjaimellisesti mitään muuta syytä. Eli ensi jaksoon me ostetaan, tai laitetaan tähän tiimiin, koska osa on jo ostettu. Tai, no en mä ostanut näistä mitään, vaan untradeable pelaaja kautta tradeable päkättyjä. Niin Rafier, Kostil, Mandanda ja Pele. Eli mä kommentoin ne kaikki tonne alas ja jälleen kerran tuttuun tyyliin se tykätyin kommentti on se voittaja. Eli tykkää sen pelaajan kommentista, minkä sotkot mä ostan ensi jaksoon. Tai siis edelleenkin päivitän ensi jaksoon, en välttämättä just osta. Et jos se on Mandanda, joka voittaisi, mä joudun ostamaan sen. Mutta jos se on Rafier, Kostil tai Pele, mut löytyy se jo valmiiksikin. Eli saadaan kultaveskaa, mut ei vielä Lorisia kuitenkaan. Sitten kun me päästään noihin laitapakkeihin, se mua vähän pelottaa, kun Ranskan laitapakit on niinku tämän Ranskan maajoukkueen selkeästi heikoin osa. Se tekee vähän niinku venailenkin, että jos tulisi jotain spessu LP:tä tai RP:tä, olisi niinku kiva lähteä päivittämään niihinkin. Mutta se ei ole kuitenkaan tämän päivän murhe, että tänään meillä on uusi toppari, ja se on jo itsessään loistava juttu. Samuel Umtiti, aivan loistava toppari. Et nyt meitä löytyy Umtiti ja Pogba ja Gameiro jo. Ja me ollaan voitettu molemmat jaksot tällä hetkelläkin jo, ja tiimi vaan paranee. Joten saa nähdä, tuleeko tänään ekaan häviö. Toivottavasti ei. Viime jaksossa Gameiro tosissaankin debytoi, teki heti ekas pelissä 2+1 tehot, että kova sälli. Ja myöskin tää Musset on ollut kova äijä, että ei vielä korvata tätä myöskään. Et pari peliä, pari maalia, 3 syöttöä.
Oli muistaakseni myöskin Man of the Match viimeksi. Täällä on vaan 2 weak footia, mitkä on kauhean spesut statsit, mutta in-game ainakin tähän mennessä on kyllä toiminut, et ei valittamista. Me ollaan 3. divarissa, 12 pojoa, vaan 4-0-1 on rekordi täällä, eli ainoa häviö tuli tuolla pakettiskuodilla, kun sellaisen jakson kuvailin. Onko meillä Daily Objectivesista jotain mielenkiintoista? No ainakaan hollantilaisilla me ei tehdä tässä jaksossa, ei oikein onnistu. Keeping Fit, tehdään se nyt. Biodefender, tehdään se nyt. Ja From the Spot, eli tee pilkkumaali. Saa nähdä onnistuuko. Meitsi on viime aikoina mokannut pilkkoja. Mutta ehkä draftis viimeistä, kun mä aina niin kuin draftin illan vikana. Drafti tulee aina ekana yleensä päivästä videona, mutta mä kuvan näillä viimeisenä videota, siis niin kuin ne gameplay-osuuden. Niin tota, ne voi tulla sielläkin hyvin täyteen, mutta se Biodefender, eli mä ostan kultapuolustajan, pultakuollustajan 350 coinsia, sit kun sellainen vaan tästä tulee. Eli noin, se on siinä, norjalainen kaveri, norjalainen laitapakki tuolta Olympiakosista, ja sitten taas 450 coinsia vaan eteenpäin, niin tehdään profittia tosta, ja vielä ennen kuin mä menen kleimaamaan sen, niin mä laitan vielä fitnessin kuntoon, niin sit saadaan kleimattua ne molemmat totta kai samaan aikaan, eli kukas tarvii fitnessiä? Useampikin kaveri, pistetään nyt tässä livenä, kun on kerran niin mielenkiintoista, niin fitnessit kuntoon. Vai tuo joku kommentoi mulle, että vaikka sulla on miljoonia coinsia, tai siis niin kuin miljoonien coinsia arvoinen klubi, silti mä pihistelen fitnesseissä, niin joo, ehkä se on sitten se syy, miksi mulla on miljoonia arvoinen klubi. Ei nyt pelkästään tietenkin, että mä nyt fitnessillä niin paljon säästä, mutta siis niin kuin oikeesti. Jos te teette bronzeback-metodia, säästäkää player fitness, käyttäkää niitä, myykää teidän squad fitnessit. Silleen te säästätte rahaa. Se on vaan fiksua, tää on pieni vaiva, mitä tässä joutuu näkemään, ja niin kuin, jos sä pelaat paljon pelejä, tai edes kohtalaisesti, niin tota, varsinkin jos sä pelaat Food Champsia, niin se määrä, mitä sä säästät tässä, on tosi paljon loppujen lopuksi. Että sä oot niinku, sä et joudu maksaa fitnessistä, se on niinku aivan loistava juttu. Pistetään Salinillekin tosta noin, 97 on kohtuu paljon, mutta mä en oikein tiedä, mikä on niinku Veskalle sopiva fitness, kun niillä se kuluu tai niinku laskee muutenkin niinku silleen harvemmin. Mut tosta me saadaan, yes. Bronze contract packi. GG, ei, please, poistakaa noi. Kukaan ei halua. Parempi niinku tyhjäkin kuin bronze contract packi, kun se on vaan niinku pettymys, kun tulee niinku hehe. Bronssisopimuksia, jotenkin 200, onko silver gift packia 200 coins? Se on ihan reilu palkinto jopa. Että näistä voi hyvinkin tulla joku arvokas pelaaja, niin kun on aiemmin päkännyt hyviä pelaajia SBC:itä varten. Joka tapauksessa pienen alkupölöttelyn jälkeen, niin mennään tsiikaamaan, että miten umtitilla varustettu Ranskan maajoukkue toimii itse pelissä. Eli me lähdettiin vastustajaa ja nähdään sit, kun se vastustajan tiimi vaan tulee tohon näyttöön. Jes, se suomalainen kaveri tulee myöskin vastaan FC Vehkalahti. Sen käyttäjänimessä oli Bernabeu. Eli taitaa olla Real... Ei. Noin, saatiin valittua oikee kitti. Ei voi lähteä Manukitilla Ranska-jaksoon. Mutta taitaa olla Real-fanin vastassa, joten jälleen kerran yksi lisäsyy voittaa toi kaveri. Tosin suomalaisia vastaan ei aina suju. Joskus totta kai sujuu. Eli Basic Sweaty Valioliiga 4-3-3-3, Son, Jesus, William, Wijnaldum, Bakayoko, Idrissa Kai, Rose, Bayi, Rüdiger, Aurier sekä Ederson. Eli ei mitään uutta auringon alla toisin sanoen. Jesus jää tällä kertaa niin kuin umtitin taskuun, että tota noin, niin turha toivo Jesus, sä et vaan pääse paikoille, tai jos sä pääset paikoille, niin menee myöskin maaliin, koska ei toi Salin juurikaan mitään torju, ei pahalla, mut hei, mä pelaan niin hyvin kuin vaan pystyn, tai ainakin yritän pelata niin hyvin kuin pystyn, ainakin pelaan niin hyvin kuin mä pystyn selostamaan livenä, selitän nyt vielä vähän lisää, että liveselostaminen heikentää gameplayn tasoa, että mä en pelaa niin hyvin, että jos mä häviän, se on se syy. No osittain se on se syy, Williami, sä oot aivan oikeassa siinä, mutta tota no niin tästä lähtee, Mombris on siellä pallossa, onko se meidän LB, en mä ois varma, ei hajoiko kuka toi kaveri on. No sieltä tekee kuitenkin Cordoval nousua, heti syöttöä sinne, ja sieltä blokataan, okei, tästä lähtee, pikkuhiljaa päästä jälleen kerran niinku Ranska tunnelmiin, siitä Umtitin eka touchit palloon, äijä on taitava pallon, oikeesti Umtit on kyllä hyvä pallonkaan toppariksi, todellakin, mutta ei niitä taitava kuin Pogba, ja se on siellä, Paul Pogba, Dap Pogba, täällä pitää vaan dapata, vaikka Dap on niin 2016 juttu kuin olla ja voi, mutta hei, se on Pogba, antakaa anteeksi, kapteeni näyttää, kapteeni käskee, sinne se menee, load drivenit vasempaan laitaan, easy as you like. Kyllä se Pogba vaan osaa. Kyllä se isä osaa. Pogba. Tässä sulle skilli show.
ruletilla mennään, vaan sillä päästiin viimeksikin tosta noin trackpackilla. En mä mikään skillaaja ole, mutta mä oon koettanut vähän ottaa joisan tätä sanakin enemmän skillejä mun gameplayhin mukaan. Nyt oli kyllä, mä menetin sitä, että mä hain skilliä. No, ei voi mitään. Välillä käy näin. Kun sä koetat opetella jotain, niin välillä tulee epäonnistumisia, mut tulee myöskin onnistumisia. Se pokpa vaan, se pokpa on pokpa, se pokpa on pokpa. Nyt ei tule stäppejä, nyt me vaan ryömittiin maassa. Moni kysyi, mitä toi tuuletus tehdään, niin mä en oo ihan varma ees. Olisiko se jotenkin... Mä muista painan L2 ja sit mä otan tota vasenta, oikeita tattia vasemmalle. Se tulee mulla lihasmuistit, että mä vaan niinku painan ja sitten tekee ton tuuletuksen. Mä en edes kiinnitä mitä huomioon, kun mä tuuletan tolleen. Joten, sori, mut mä en voi auttaa sen enempää, mut muistaakseni mä painan L... En mä oo kyllä varma, täytyy sanoa. Tsekatkaa joku tuuletustutoriali, niin sit tiedätte, mistä toi tekee, te jotka haluatte kontata siellä kentällä. Nice. Haetaan pokpalla hattua, katsokaa. Ei tolppa, damn. Miettikää, mikä hattutemppusmaali se olisi ollut. Miettikää vaan hetke. Oi, wow. Pokpa on nyt ihan jossain niinku next level. En mä tiedä missä edes. En mä tiedä, missä aineissa se on. Kattokaa. Okei, älkää kattoko enää. Se meni siinä. Oe. Muset. Ui vitsit, muset. Ei saa tällä kertaa maalia. Siis se äijä ois voinut tehdä tosta maali. En mä oikein tiedä, mitä muuta sanoa. Se oli vaan huono viimeistely, okei. Me ollaan aloitettu tää peli kyllä jälleen kerran hyvin. Kyllä tässä niinku... Kyllä tää Ranska niinku siinä mielessä on jo rikas. Et kyllä täällä niinku tää peli kulkee. Sali! No en mä tiedä, olisiko se edes pitänyt ehtiä tohon, mut olisi voinut edes näyttää sitä niinku koittaa ehtiä siihen, nimittäin tossa se niinku löntyy silleen, joo mä otan sen jos mä haluan, no se ei näköjään halunnut, siis niinku äijällä ei ole mikään kiire, ja siis ei siinä nyt niinku, ei tos tullut sen epä kuin kulma, mistä ei tullut maalia, mutta niinku, niin, no en mä kyllä mielellään niinku tollasista kulmia aina loppupeleissä, niinku aika usein kuitenkin päästänkin kulmista maaleja, joten joo, Pokpa tekee sen klassisen liikkeen, pelataan sinne, otetaan se hattutemppu, otetaan, oi vitsit Pokpa. Pokpa rikotaan, sit tulee vapari. Vaparista hattu ois kyllä nanna, mä oon aivan sukka vapareissa, joten mä pelaan lyhyellä. Mä halusin hatun Pokpalle. Tästä nimittäin... Ei... Te tiedätte, mitä mä koitin. Mä koitin load riveniä tottakai. Sen takia se lähti katsomaan, kun se ei rekisterinyt tuota toista ympyrän painallusta. Se... En mä nyt sentään noin niinku väärin tuota voima-arvioissa normisti, mut damn! Ei, sitä hattua ei tuu vielä. Hashtag Pokpalle hattutemppu ennen puoliaikataukoa. Nice. No jos Pokpa ei tee, niin Kameero tekee. Ei, kyllä mun on pakko hakea Pokpalle. Mun on pakko hakea se hattu. Nyt siellä on sitten äijää taas tiellä. Nimittäin, jos toi finesse olisi vaan mennyt, eikä se olisi niinku blokattu tota vetoa, niin se olisi ollut hattu. Se on etukulmat sisään. Toi Veska ei tehnyt tyyliin minkäänlaista niinku yritystä edes siinä, että se olisi tuon torjunut. Tosta me napataan, ei napatakaan. Hesus tuu Umtitin taskuun. Palas sinne Umtitin taskuun omalle paikalles. Nice. Muset, pelataan siihen Marg, niin toi ei oo Marko, vaan se on Marg, siinä on Guu nimittäin. Nyt Pokpa, hattu, Pokpa! Se oli vika chanssi varmaan tälle puoliajalle. Hashtag ei Pokpalle hattutemppua ekalla puoliajalla. No ei nyt mä koitan jollain muillakin, okei. Okay. Tää on eka puolella ollut Pokpa showta, nyt mä teen muillakin maaleja, okei. Okay. 2-0 kuitenkin, selkeitä hallintaa, Pokpalla 7 vetoa niistä pari maalle. Tällä elämä on koittanut tyyliin yksi, myönnän sen. Selkeitä hallinta joka tapauksessa, peli sujuu paremmin kuin hyvin, ettei mitään valittamista. Gameiro. Se on siellä. Se on siellä kolmatta kertaa. Kyllä tällä tiimillä vaan sujuu. Puhtaasti vaan sujuu, et niinku... Ranskassa on sitä spesiaali, kun sä pelaat yhden niinku, tai niinku ylipäätänsä maajoukkueella Ultimate Teamissä, siinä on taas niinku spesiaali fiilis, niinku Suomen maajoukkueella, Ranskan maajoukkueella, millä tahansa oikeastaan, ne jotenkin tuntuu hitsaantuvan yhteen hyvin ja niinku peli kulkee, ja mikä sen parempaa? Mennään sit taas, lopetetaan pelleily, Pokpa, Gameiro, Pokpa tekee liikettä, toi peittää vaan Pokpaa, joten mennään Gameirolla. Kattokaa meidän laitapakin nousua, Cordoval, okei, siinä sit loppu vähän niinku taidot keske. Ton laitapakit on vielä semiheikkoja, niinku, en mä tiedä, strengthistä, mutta tasoltansa heikkoja kuitenkin. Tossa on Pokpa pelattavissa, kyllä mä sen hatun sille haluan. Olisi voinut kuljettaa lähemmäksi, come on Mombis, Mombris. En mä muista mun pelaajien nimiä, enkä vaikka mä koitan lukemaan, mä silti lukekaan niitä oikein. Mennään sit taas äijät, ei olla vähän aikaan skoorattu. Siitä museet, siellä on Gameiro ja siellä missä on Gameiro, siellä on aina maaliuhka. Tosta painetaan vaan musetille.
vähän heikkoa kosketusta, mutta ei siinä. Pallo pysyy, Marg sieltä, niin mites me pelataan? Pelataan siihen vaikka. Oi, kattokaa mikä tila, Muset, kyllä! Ei jaksoa ilman Musetin maalia. Aivan loistavaa. Ekan paikasi vielä tuossa ekalla puolella mokas, mutta toista sitten tuleekin jo maali. Sieltä tulee paussipyyntö. San 56 Bernabeulta. Vaihda sun käyttäjänimi, niin sä voit pärjätäkin ehkä. Vaihda se vaikka San 56 Camp Nou, niin sä voit pärjätäkin. Luovutus sieltä ei tule näköjään, tai sitten jo hidas luovuttamaan näköjään, pisti jo paussin poiskin. Mutta niin peli on käytännössä ohi kuitenkin. Ja taaskin sitten viimeinen hyökkäys tältä päivältä, ainakin todennäköisesti kulmapotku. Täällä Lopes vähän driplaamassa ja... Niin, ei oikein muuta. Siihen haetaan etu tolpalle, mutta siellä on äijää blokkaamassa. Edelleen mennään vielä heitolla. Siinä on tiellä Place Place, miten sanotaankaan, hakenut Pogbaampuu. Ei vitsit, ei tu hattua täyteen Pogballe, ei sitten millään. Joka tapauksessa loistavan pelin tämäkin ranskalainen kaveri pelaa, kuten nämä kaikki. Koko joukkojen loistava suoritus johtaa sitten 4-0 selkeeseen voittoon. Aivan mahtavaa. Ja Cameron ja Muset 9.5 molemmat teki maat miehen Pogba 2 syöttäjinä sitten. Muset kertaa 2, äijä on pelistä toiseen teho kuningas. Ja sitten Lopes ja De La Place Place, miten sanotaan edelleenkin, niin syötti myöskin yhden. Tässä on statsit, että niinku ihan selvä pässin lihahan, tää oli 5-0-1. On kolmosessa rekordia, siis kyllä tää Ranska-tiimi, kyllä niinku Ranska rakastuu ja rikastuu vaan jakso jaksolta entistä enemmän. Ja hei, ensi jakson vaihtoehdot sitten oli Veskana, oli se Rafier, mä koitan muistaa sen yhden, Rafier Mandanda Pele, mut mikä se yksi oli? Se olisi joku 82 rated Veska, joka tuskin kuitenkaan voittaa sitä äänestystä, mutta se oli Kostin. Eli ne 4 vaihtoehtoina, mä kommentoin ne kaikki tonne alas, ja tykätyin kommentti, se hommataan ensi jaksoon. Jos sä pidit tämän päivän jaksosta, niin droppaa tähän videoon mielessä tykkäys, ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!